video. What's up? It's Gamer Monkey, and there is no way we are using any of these maps. They're bad. Ja jos joku ihmettelee, että kuinka surkea mun kaveri on, se on surkea tässä pelissä. Moro, se on Tippa, täällä pelataan TDS mun kaverin kanssa. Mä oon ihan ihan pelaamaan tätä. Ihmettä. Mä en tiedä, onko tää hyvä mappi, mutta ihan sama. Mä en oo ready. Siinä oli tääkin mappi, Desert Village. Se ei oo hyvä engineerille. Mitkä? Se oli aikaisemmin tosi hyvä mappi, nykyään se on ihan botti. Enikin pelaa tätä mappia. Tää mappi on hyvä. Ainakin engineerille. Mistä sä tiedät, että se on hyvä engineerille? No koska täällä on näitä mutkia. Tällaiset mutkat on parhaita. Ketä frikoon? Ai kumpi defää? Sinä. Ei jaksa. Sulla ei oikeastaan oo mitään muuta kuin early defense tyyppejä. Miten mä farmaan? No siinä me kuollaan. No. Pumpu kebabbi. Pumpu kebabbi. Pumpu kebabbi. Pumpu kebabbi on niin hyvää. Mitä? Pumpu kebabbi. Pumppukebabbi. Kebabbi. Pumpu kebabbi. Pumpu kebabbi. Mikä on pumppukebabbi? Pumpu kebabbi. Pumpu kebabbi! Mitä? Ketä frikoon? Jos! You are a freak. Onneksi et tällä kertaa soittanut lastensuojeluun. Joo, en. Lastensuojelu. Ei, aikuiset lastensuojelu. 112. Mikä on sun hätätilanne? Mun kaveri on sun nyt oikeesti tosi outona. Siis sä teet niin outoja ääniä, että sun mikrofoni edes ota sitä. Haluatko sä defendaa? Huhu. Nyt pitää ottaa caps lock päällä. Haluatko sä defendaa? Se oli semmonen pikku kysymys, että haluaisitko defaa? Bro, what the fuck, man? Huhu! Mä en tiedä, mitä silloin on käynyt. Bro, mä vannon, että mä oon kuullut sitä. Te ette kuule sitä videollakaan. Bro, eiks tajunnut? Mä kuolin! Mä olin tehnyt Ei sun mikrofoni ottanut sitä. Oh wait. Fuck. Miten mä saan se henki? Onko se nyt hengis, kun se liikkuu? Dead. What the hell? Guys, oh my god. Yeah. I'll take. If you give it, I take it. I have a van where it says free candy. Can I borrow it?
Sure. Thank you. But Hey, wait. hey, do you want some free candy? Get in the van. Get in the van. No. Get in the fucking van. It's Get in my the fucking van. Bro, it's my fucking van. No, stay quiet. Don't fucking scream. Don't fucking scream. Nah. I actually do not really care. I kidnapped someone. Let's go. Let's go. You wanted to get kidnapped? I actually did not want to get kidnapped. Then But why did you say let's go? why did I say let's go? Yes, you said let's go. Let's go. Why did you say let's go? Because it's funny. But you're not. What the fuck, man? You Well, get fuck. roasted. More Okei, shadows. tästä videosta tulee outo. Pumpu kebabi. Miksi sun yksi shotgunner on viikestillä? Bro. Pumpu kebabi. Pumpu kebabi. Tää on pumppukebab. Sun ei tarvit tietää, okei. Sun ei tarvit tietää. Mä voin kyllä katkaista tän kohan tästä, niin kerro vaan mikä on pumppukebabbi. Pumpu kebabi. On pumpu kebabi. Oota mennään, mulla on puhelin tässä. Mä katon Googlesta. Ei! Pumppu. Miksi mulla just tuli ilmoitus? Kuva. Mistä? Sulta. Joo. Oh. Mikä toi? Kuulo. Pumppukebab. Se on oikeesti joku. Mikä se on? Mikä on What pumpu the hey guys? Oh my. Pumppukebab. What the heck, guys? Oh my god. Ei. Ai sä katot tietokoneet. Ekaisin tulee joku paikka. kebab? It's about drive, it's about power. We say hunger, freedom, power, but inte our say Järr. I'm going to die again. Fuck. If you die, I will kill you. We are going to die. Oh yes, that's fun. We are going to die. Oh. F. Oh, we're actually We are going to die. F. We are going to die. G. Bye. Oh. Pumpu kebabi on parasta. Shut the fuck up. You're a dumb. Jos sanot sen videolla, mä lupaan, että mä teen monta käyttäjää. Ja jokaisella niillä käyttäjällä mä tilaan sun kanavan. Mä teen 100 käyttäjää. Ja mä tilaan jokaisella niillä sun kanavan. Se on. Ei mene läpi. Haluatko kuunnella maan nimen? En. Mä tiedän. Nigeria. Ei kun Niger. No niin, anna mulle 100 subscriber. Mut se on maan nimi? Sä sanoit, Niin. että se on maan nimi. Jep. Se ei saa olla mikään maan nimi. Miksei? Ihan niinku officiali. Ai N-I-G-G-A. R-llä vielä. Ei oikeesti.
Vitsi. ne... Kas tiesitte mun perheessä? Katso tätä videoa varmaan. Oh no! Blää. Nyt mä pierosin. Ai ettei sitä haistella. Ai et. Taas haista se tänne asti. Oota, anna mun haistella. Se on nyt tässä mun nyrkissä kaikki haju. Ai että, vähän lisää hajua. Ai että. Ainakin tää huone on mun oma. Eikö se olisi vanhempia? Äiti yksi. Kun se tuli mun huoneeseen, se oli silleen, että ne tukehtuu. Ei mun piereskellyt vaan 568 miljoonaa kertaa. Wait, what? Ja haistellut niitä kaikkia. Hei. No hei, teistä haistellut niin pierua. Ei. Ne oikeesti vaikka hyvälle. Mitä? No cap. Ei kai mä niitä muuta haistelis. Eiku se on vaan hajuvettä. Mikä? Vaan hajuvettä. GG. GG's! Oh wait, my minigunner clutched. Oh wait, it's not GG's. Why did you say GG's? Because I thought it was GG. But it I was wasn't. gonna twerk. Why, wow. Sä et voi sanoa Eli tätä se- videolla. Tuli enkku. Mitä siitä? No, jos mä rajoitan tän videon vaan 18-vuotiaille. Oh my god. Vanhemmat kattoo että hetkone. Hold up. Hold up. Hold up. Kebabi. Haluatko niitä kommandereja johonkin? Joo. Pizzan niitä tähän. Pizza. Pizzan niitä tähän. Teistä niistä pizzoja tuohon. Ok. Kato, tällä niistä tehdään pizzoi. Like actual pizzas. Kaikki on nyt kakkosella. Kaikki on nyt kakkosella, niin se on se call to arms. Auta armi. Mä käytän yhden. No. Gugu gaga. Mulla on full farmit. Wow, Joo. this guy's fast. Oh no, tankki. Tankki. Käytä Commander Rapidikin heti kun sana. Mä en usko sua. Tällä kertaa mä en usko. Ei kun niinku ihan oikeesti meillä ei oo edes acceleraattoreita. Mä en usko. 3, 2, 1. Nyt. Oh. Oh. Fuck. Mä sanoin, että tarvitaan se, koska meillä ei oo acceleraattoreita. I did not believe. You should have. I should, but I did not believe. Mä mietin, mikä se tankki oli. Mikä Se niistä myydä- ei sua? Voitko sä myydä näitä commandereita ja pistää niitä vähän tähän reunemmas, niin tähän mahtuisi jotain myydä? En. Riipi. Ei jaksa enää, mä laitoin ne kauhealla työllä. Siis mä myyn mun kaikki mun tyypit ja liiva. Niin, ai, mihin reunempaa? Tähän vähän reunempaa tähän. Vähän lähemmäs reunaa just. My goofy uncle said. Oh fuck. Elmo pelotteli mua eilen. Mikä? Miten? Sanoi mulle, että jos sä et nyt kävele ulos sun talosta, niin et saa pelaa. Niin mä teinkin.
Venäjässä oli vitsi. Ehkä se ei ollutkaan. Wait, wow. Hold up. Wait a Hold up. minute. Who the fuck is Giggling? Joo! Sä sanoit sen! Mä en sanonut sitä Gigani. Sä sanoit sen! Ootteko te nähnyt sen iShowSpeedin? En sanonut. Sä sanoit sen loppuun! Sä sanoit sen Vannun. Oikein mä vannun, bro. Mä otan sen äänen siitä pois. Äijä ei halua, että voit cancelata. What the fuck is Gigani? Ah. Okei, tos mä en sanonut loppuun. Ootteko te nähnyt sen iShowSpeedissä? What the fuck is Gigani? Ah. Side out. 8 max level golden minigunnerini. Nyt mä alan päivittelee mun engineereja nyt. Bro, mitä nää boomerit ajattelee? Boomerit. Kuinka monta mysteeriä? Sä et tainnut kuulla mitään. Eh. Ai niin, jos sulla on mun striimi äänet pois. Oh my god. Onks nyt Päällä. Who the fuck is Giga Nigga? Let's go. Nyt mulla on... Ei ookaan. Mitä? Ei mitään. Can I get some money? Fuck. Juu. Bro, sulla on jotain level 1 group bosseja. Missä? No tässä! Herra jumala! Missä mukaan? Tässä! Tässä! Level 1 group bosseja. Joku, ai niin joo, kun mä laitoin, että mä en ehtinyt vielä päivittää. Se sanoi sen. Ah. No niin, 1 max level engineer. Turretit alkaa ampukaa. Jos mä unohan editoida tätä, sit mä en ehikään, tai pysty blurrasta mun ääntä. Ja mä en jaksa editoida. Se on vähän pretty bad for you, man. Pakko etsiä se. Onko se tehdä uuden videon? Puhutaan. Eiku ei. Shut your bitch ass up. Mä olin fiksu ja käytin Commanderin. Wow! Tietysti kaikki näkyy videolla. Oh wait, what the? Bro, fucked up. Oh, what? No, ehkä sun pitää... Kai sulla on se kapkutti edelleen. Tai sit se valata se ison mustan neliön vaikka koko ruudun. Sellaista osaa. Bro. Trash, bro. Mitä?
Tuppa hitos. Pää! Oikein hamas! No, mä unohdin pistää merikkeet. Tänne ei mihinkään enää maulaa. Oikein hamas! Oikein hamas! Noniin. Destroy the wing! Wig. Mitä tuossa sanoo? Ota tulee vielä tyyppei. Joo, kun puhuu pankista. Voitetaan tää helposti. Mä en ehkä ne accelerator. Nice. Helppo voittaa pelkillä engineereillä, kuukkosilla ja muuten insinööreillä. Tuiki. Marsuittiinpa täällä ja nähdään seuraavan videon parissa. Tää oli vähän sekalainen Muuten video. tuli tuu videoita 5 päivää ihan sama. Ja tiedoksi vaan.